köppiä. Ai saatana! Voi helvetti. Miten se räjää? En tiedä, kuulu hirveä hihna räjähti, kuulu. Elikkä hajoitko sitä laatikkoa taas? No niin. No niin, huutaa ja. Asadi apua! Huutaa ja. Asadi! Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Kuorma-auto onnettomuus. Jaa. Höpei höpei. Ajaa! Oi. Tähän tästä pääsee pois. No niin, jäi. Älä aja pialle! No niin, siellä on jo yksi ruumis. Älä pialle ajaa! Rauhoita. Rauhoisa mua. Nyt on Tuli monsteri Älä eteen. nyt vittuun siitä. Ei jumalauta. Nyt räjähtää. Tulehan jätti tänne. Tämä ei oo kyllä käynyt Inssiä tämä jätkä. Ei Oi! Mitä tuo tekee? Pesee kuski sanoo, että ei kannata autoa enää ootella. Läpsyttää tällä yksin. Tule tänne. Let's go babe. Kyllä tuntuu hyvältä. Otatko sinäkin hämis? Oi. Joo. Se hävisi. Eikä hävinny. Terve! Terve! Minnekä se tippu se mies? Alas vaan. Olla mustia. Kyllä sitä pääsi. Alta. Ui. Täällä ei oo mitään. Alla ei oo mitään. Okei. Miten ei räjähtänyt? Tuleva vauhdilla. Ja se on suutari. Suutari. Älä No Jore testas sen jo äsken. Kato kun jänisti! Jore kuulu vaan. Ei kuulu Jore. Ai vittu haulikki jätkä. Onko nää ainut elokuva? Et oo. Lykke. Oikeesti. Sinne Ei lähti vittu. mutuu. Jos ei liiku se tuolla tuumailla, niin se ei tapaa. Mutta jos se kävelee lähellä, se potkasee sitä. Tämä meni kahtos. Ja nyt ei kukka paina sitä kelloa. Se ajoi. Ei paina juu. Ite lähti. Mikä tuo oli? Hui saatana. Siis miten tää on näin pieni? Tät sulta. Keskivertohan tämä on. Pieni mappi. Jos ne nappaa, niin otan heti sen. Nappa sen lapin ja tän. Tästä ei ehkä pääse vielä. On
Jonni, Niin. tuu käymään. Tää on fake. Oli Janni, tuli feikki. Nyt täällä Oi sataa. vittu! Noniin. Alus tuli vittu päälle. Tahalla heittää. Ei ollut tahalla, kun olivat nyt lähettää Joo. Oli! Hei, hiusharri. On muuten... Kysypä Jennalta, onko sillä samanlainen. Täällä on aparaattihuone. Golden Cup. Äijä. Kuuletko sä sen? Oi. No. Autokuonet perkele. Koiraa. Iskikö se salama siihen koiraan? Hei, tulepas tänne. Tuolla on joku turre. Hei Jorve, kokeilepa tätä. Mitä? Tule kahtomaan. Miina siinä! Miina! Toinenkin lähti. Kokkeilepa tätä ja viimeisiksi sanoiksi. Tässä tuli haittaa. Piip piip! Kun myöhemmin ei... Näinkö mä vittu tehdä tää? Ei. Ui, mikä vittu tuossa on? Mikä missä? Tässä oli äsken Ei kukaan Tuossa se on. kuollut. Tumpperi on siinä. Haloo? Ei se näe, jos mä menen tästä. Tumpperi! Tumpperi! Se on sonkkeet! Kompparia ei kiinnosta. Et uskalla kävellä ättä. Se meni rikki. Kato. Nyt kun tää on aina Oi perkele! Ai! Ai! Työstä. Oi! Mitä se sanoo? Syö sitä! Oot sä kuollut kuninkaan? Täällä on jippeet, täällä on jippeet. No niin, meillä on messiä. Siellä ne kahta, oikealla. No ditty. Mikä mörkö sanoo, että no dittiä? Nappas suu. No kun Matu kuoli sille, niin se vaihtui. No sitten helvettiin täältä. No niin. Mikä tämä pakka? Tää on vitu hyvä biisi. Ui vittu. Ihan vittu hyvä siltä oli. Bloody shoes, hit the school, I can get them both. I don't wanna choose, and I'm quick, cutting the off, but don't get comfortable. Look, Kestää, kestää. Näin kestävä bumbu. Ei ole. Ai vittu. Ai. Se kuoli. Piste 28. Tomaa. Juu. Voi vittu. Kyllä pitää helveä. Lesko. I'm eating his ass all night. Cream, cream, cream. His BBC is so large, I just can't decline. Sucking hard on his cock, I'm covered in slime. Eclipse. Mikä tää nyt oli?
Mitähän tää Eclipse nyt meinas? En mä tiedä. Se on vissi, että on HC. Vai onko se, että vihut spawnaa heti? Ei kun niin, mutta se on tavallaan. Otetaan äkkiä lootit ja vittuun täältä. Äkkiä jotta ja vittu. Täytä ja vittu. Bootit heräs. No nee. Mitäs noille pitää tehdä? Ei mitään. Ei varmaan tohon valokeilaan saa osua. Se mato on se tässä jossain. Mikä mato? No käy kokeile. Tässäkö? Ei. Sit kun kuuluu, niin pitää vain juosta vastakkaisen suuntaan. Siihen kun käyt. Minä haluan leikkiä tämä. Minä haluan leikkiä tämän. Toisi jää. Onko hyviä sipsiä? Mitä sä syöt? Pizzaa. Etkö sä tunnin kohta syö sitä? Mulla on 3 niitä. Vähän huono olo.